Meillä on täällä päättömät miehet. Esitelkääpä sittenne. Mä oon Valtteri Vältänen ja soitan kitaraa ja laulan taustaja. Joo, moi, mä oon Eemeli ja mä soitan bassia. Okay. Mä oon Valetti, mä laulan ja soitan kitaraa. Juha tässä, morjesta. Mä oon rumpali ja laulan taustaja. Miten kaikki melkein laulaa? Nykyään mäkin oikeesti laulan. Se on vaan ihan douchebagia sanoa se haastattelu. Mä oon laulumiehiä joka ikka. Niin. Mistä tää nimi Päättömät miehet muuten on? Se on loppunäitsyys. Se on tämmönen bisnessalaisuus. No Päättömät miehet, se. Uskalletaanko me paljastaa se? No ehkä me säästetään sen. Onko se mittari tullut vielä täyteen, että me voidaan paljastaa mikä se? Sanotaan, että kun 30 000 fania Facebookissa menee rikki, niin eli 2 000 tarvitaan vielä. Mä oon ensimmäisen kerran törmännyt teihin, kun te voititte sen Tampere-ilmiön. Joo. Sen jälkeen on tapahtunut aika paljon. No joo, se oli meidän toka keikka itse asiassa. Silloin eka keikka oli siinä alkukarsinnassa ja sitten toka keikka oli se finaali ja sitten se voitettiin. Joo, rytinällä ulos sieltä kilpailusta ja sitten jatkoon ja uusi laulaja saatu. Ja... Joo, jengiä on vaihtunut enemmän kuin tarpeeksi. Joo. Ketkä teistä on alkuperäisiä? Sinä ainakin. Me kolme ollaan niinku, joo, Päättömien nimellä alkuperäistä. Okei, joo. Onko teillä, niin, kun sä nyt rytinä ollaan vaihtunut, niin ketä, onko tässä käynyt useampi sitten kokeilemassa? Tää on hyvä, kun nää puinaa ja revitään kaikki haavat auki silleen. Joo. No kai me sille ollaan laskettu, että me saatais niinku toinen bändi koottua. Joo. Erotetuista jäsenistä. Näin on hyvä ja tässä ollaan, EP on ulkona ja... Joo. Joo. Nyt on niinku palaset kohdilla, että sitä on. Hemmetikin musavideo tullu ja kaikki. Joo. Minkä tyyppistä musaa se on? Rockia ja kovaa. Joo, no sellaista vähän kaikenlaista, mutta siis niinku rock-meiningillä. Joo. Mut niinku erilaisia biisejä tietysti. Joo. Tehdään sitä mitä huvittaa vielä, kun saadaan tehdä. Joo. Joo. Kuka biisit tekee? Kaikki tekee biisejä. Kaikki tunkee sen lusikan sinne soppaan. Joo. Aina joka viikko joku ilmoittaa. Niin. Nyt tuli biisi ja sitten kaikki muut tsemppaa ja sitten kaikki muut laittaa kahden päivän. Sitten mäkin teen biitin, tää on kova. Tää pitää tehdä. Että... On semmonen kilpailu. Niin. Mitä niitä on täällä? Varmaan joku 7 varastossa. Jotkut niistä jää hautumaan pidemmäksi aikaa, no. Mutta kyllä sieltä helmiä saadaan nostettua vielä. Sä sanoit, että EP on tullut ulos. Minkälaista musaa siinä on? Se sisältää 4 kappaletta, aika rehtiä rockia höystettynä eri tyyleillä, voisiko näin sanoa. Niin. Siinä aika hyvin tiivistyy niin kuin silleen, periaatteessa vähän niin kuin bändin silleen, että siellä on niin kuin oikeasti yksikin aika vanha biisi meiltä, joka on niin kuin semmoista ehkä niin kuin vähän rehellisempää rockia ja sitten sieltä löytyy uudempia biisejä. Ja sitten siellä on jokunen biisi, mitä on soitettu ehkä kerran 2 keikalla ennen sitä levyä, että niin kuin, se on niin kuin vanhaa ja uutta. Joo. Läpileikkaus Päättömistä miehistä. Joo. Sit, kun kuuntelee sen eteen, niin saa tietää, ketä me ollaan. Niin. Te laulatte suomeksi enimmäkseen. Joo, ihan täysin. Joo, täysin suomeksi. Paitsi lentelee sanotteita englanninkielisiä sanoja. Fraaseja, mutta suomeksi vedetään. Joo. Kyllä me ollaan tää suomi niin kuin koettu ehkä vähän tälleen kannattavaksi. Joo. Toki jos ulkomaille keikalle mennä, niin eiköhän silloin englanniksi vedetä, mutta... Tässä kun tuota suomalaisia ollaan, niin... Niin suomeksi sitten. Jos me nyt toistaiseksi tehdään suomeksi, mutta sitten kun tulee maailmankieltä, niin sitten voitte kokeilla. Voidaan harkita. Niin. Ehkä voisi kääntää vaikka viroksi tänne. Jokaisen maalle omakin. Joo. Ei espanjaksi valvotetaan, koskaan puhunutkaan espanjaa. Hashtag nää jätkät. Joo. Mistä sitä saa ostettua? No, keikoilta meiltä ja sitten. Meiltä. Joo. Ja tätä löytyy kanssa tietenkin niinku Spotifysta. Joo, ja iTunes. Sitten joku Google Play. Ja vielä joku Firefox tai joku. Mutta siis muistakaa Spotify ja iTunes ja näin. YouTubessa on tässä meidän on kuukausi sitten vai pari viikkoa sitten julkaisema uusin sinkkulohkaisu. Pari viikkoa sitten. Hashtag tää jätkää. Se oli aika kova veto. Se oli jonkun Rock Wallin kavereitten seinällä, niin mä katsoin, että nyt on kova. Siitä otettiin suurella sydämellä. Joo. Tuli sopivasti semmoinen meidän näköinen video siitä, että tosiaan ei ihan mukavaa, että mukava semmoinen meininki siinä. Niin. Mukava pätkä. Joo, on. Jos tästä EP:stä saa vielä sanoa, niin meillä täällä olisi mukana yksi tämmöinen kappale. Voidaan ihan näyttää vaikka kameralle.
Tämän näköinen EP:hän siinä kyseessä. Ja me voitais tällä seremoniallisesti joo. luovuttaa se itse haastattelijalle. Jep. Rumpujen värinää. Ja ihan ilmaiseksi tosiaan. Missä se on tehty? Mikä? Se on tehty kansi vai? Siis kumpi vaan. Levy on tehty siis Rantajätkät ry, tää perinteinen studio. Kannet on tehty tietokoneella. Kuka siihen sotkin näpisi? Siihen sopii semmonen kuningas kuin Late Salo. Late, mikä Late? Katsokaa Late Graphic. Minkälaista teidän fanikunta on? No, laajaa. Laajaa ja monipuolista. Ja. Siis, ikävästä erittäin mukavaa, että, niinku, että ne, jotka oikeasti fanittaa, niin ne sitten oikeasti fanittaa ja niinku tekee sen sydämellä. Mm, ja siis kai silleen hyvältä tuntuu, kun joku fani ilmoittaa, että tekee meistä jo niinku koulussa musiikin esitelmänsä. Niin esimerkiksi. Okay. Niin, esimerkiksi. Et jos me voidaan jollekin tai joillekin ihmiselle olla niinku suurempi juttu kuin vaikka joku Michael Jackson. Niin, jos joku dikkaa meistä niin paljon kuin dikkaa, niin kyllähän se lämmittää. Koska tuntuu tosi oudolta silleen, kun itselläkin on tietenkin tämmöisiä musiikillisia idoleita joskus pienenäkin ollut, mitä on kattonut himana ylöspäin silleen, että voi vitsi, että ne on niin cool, niin sitten tosi outoa ajatella, että joku ajattelisi meistä silleen, että se niinku tavallaan kyllä lämmittää ihan himana. Mut ei sinänsä yllätä, että joku ajattelee. No joo, näitä jätkiä. Kuka teidän riiminikkari on paras? Mä sanoisin, että herra oikealla eli Juho. Kiitos. Seppäinen. No ehkä riimit luonnistuu parhaiten, mutta ei se on nöyvää. Mutta en lähti sanomaan, että olisin paras lyyrikko. Joo. Että kyllä sitä lahjaa löytyy tästä yhteydestä. Joo. Ja entäs tuo sitten sävellyspuolella, kuka teillä siellä on se? No sielläkin tulee aika lailla, kaikilla tulee tosi niin kuin erilaista kautta. Kaikilla on siellä niin kuin aika omat paikkansa siellä vielä silleen niin. Periaatteessa. Joo. Jotenkin siinä on kummallisesti silti semmoinen yhteinen linja, että varmaan kun ollaan jouduttu kattelemaan toisiamme sen verran, että... Hajosko se? Ei. Paikat hajalle ja silleen rock and roll. Niin, että kaikilla on silleen niinku omat paikkansa ja sitten kun sitä biisiä tehdään, niin sitten kun se tulee sinne reenikämpälle, niin sitten kaikki siihen sitten alkaa sorkkimaan silleen ikävästi. Mutta siis erittäin hyvä asia. Että... En tiedä, lähdetäänkö sitä sävellystä niin rankalla kädellä. Sovitus. Niin. Sovitus on yhteinen niin kuin, aika pitkälle. Meillä on tärkeää, että biisit hiotaan huippuunsa. Että ei lähdetään näin, että joo, tässä olisi biisi, soitetaan se kerran ja sitten keikalle. Ei mitään aiheita, ei mennä sinne esittelemään. Ei. Pitää olla valmista kamaa, jos halutaan se niinku... Ei me voida mennä niinku katsojien kustannuksella ja antaa niille puolivillaista kamaa. Niin. Niin. Terveisiä Eetu. Terveisiä Eetu Vikola. Eetu Vikola. Arjen sankari. Kuka on Eetu Vikola? Se on meidän erittäin suuri musiikillinen vaikuttaja. Joo. Kiitos teille pojat haasteisesta. Kiitos paljon. Näin. Seuratkaa Instagramissa Päättävät miehet. Linkki tuohon. Paattomat miehet. Niin.